Kun eri luonteenpiirteet nolostuu. Vihainen. Ei nyt, herranjestas. Nyt te kaikki, jotka nauratte mulle, ootte ihan hiljaa, koska mä en kestä, että jos mä nolostun, niin sitten kaikki rupeatte nauramaan nyt hiljaa. Shh. Iloinen. Nyt mä nolostuin. No ei se mitään, saatte nauraa mahanne kipeäksi. Ei se mitään haittaa, kuule. Siitä vaan naurakaa hirveästi, niin paljon kuin huvittaa. Ujo. Ei nyt mä. Okei, mä ehkä kävelen tästä ohi vaan näin. Siis kato, toi on niin nolo. Siis pakko ottaa vähän kuvaa. No siis niinpä, munkin on pakko ottaa kuvaa.